Petri ja Petri ja... Kokkan historia! Petri, todella paljon ihmisiä meripäivien avajaisparaatissa. Kyllä, tuhansia ja tuhansia, mutta onhan Kotkan meripäivät Suomen suurimpia kesätapahtumia ja avajaisparaati yksi sen kohokohdista. Kyllä, muualla Suomessa Kotka tunnetaan nimenomaan meripäivistään. Kuinka kauan meripäiviä on vietetty? Ensimmäiset meripäivät järjestettiin Kotkassa vuonna 1962. Eli siis noin 50 vuotta. Miten kaikki sai alkunsa? Kotkassa urheiluseurat järjestivät kesäyön tempausnimistä tapahtumaa, jossa oli muun muassa tanssit ja ilotulitus. Kaupunginjohtaja Martti Viitanen toivoi tempaukseen lisää merellistä ohjelmaa. Ja kaupunginjohtaja Viitasen toiveen pohjalta Kotkan nuorkauppakamarin puheenjohtaja insinööri Arvo Mäki alkoi ideoida uutta merellistä kansanjuhlaa, jonka hän nimesi Kotkan meripäiviksi. Ja loppu on historiaa. Melkeinpä näin. Insinööri Mäen hahmotelman pohjalta toteutetut ensimmäiset Kotkan meripäivät houkuttelivat paikalle yli 60 000 vierailijaa ja seuraavana vuonna vierailijoita oli jo yli 90 000. Miten meripäivät ovat muuttaneet vuosikymmenten saatossa? Meri, laivat, satama ja iloiset kotkalaiset luovat tapahtumalle pysyvän perusilmeen, mutta toki muutoksiakin on tapahtunut. Ensimmäisillä meripäivillä vuonna 1962 keskeinen ajatus oli valistaa Kotkaan saapuvia vierailijoita merenkulun ja sataman merkityksestä Suomen talouselämälle, mutta melko nopeasti hauskanpito syrjäytti valistamisen. Muista muutoksista mainittakoon se, että aikaisemmin laajalle Kotkan saarelle levittäytyneet festivaalit keskitettiin Kantasatamaan vuonna 1999.